Oliko vaan olkapää? Tarja Tanila Vaske tekee töitä korvauskäsittelijänä. Hän on tehnyt etätöitä 4 vuoden ajan. Tanila Vaske on kokenut saavansa hyötyä etätyön teosta. Paljon pirteempi, joo. Siis, nythän on ihan suorastaan melkein pakko päästä jonnekin ihmisten ilmoille melkein joka työpäivän jälkeen, joko lenkille, uimaan, joko elokuviin, vaikka sitten kaljalle tai syömään ulos tai kaupungille, mutta siis kyllä energiaa ja pirteyttä on enemmän. Etätyö on ollut tuttua asiantuntijoille jo useamman vuoden, mutta myös finanssialan suorittavissa työtehtävissä sitä voitaisiin hyödyntää nykyistä enemmän. Etätyön lisääminen vaatii ajattelutavan muutosta. Jos ihmiset tietää, mitä työtä heiltä odotetaan, mitkä heidän tavoitteet on ja miten niitä seurataan, niin sille ei ole merkitystä, missä sitä työtä tehdään. Multa onkin kysytty, että miten mä vahdin ihmisten työntekoa ja muuta, niin mä oon kyllä esittänyt vastakysymyksen, että miten minä vahdin niitä siellä toimistolla. Etätöillä on pystytty tutkimusten mukaan nostamaan työnteon tehokkuutta. Muitakin hyviä puolia sillä on. Työrauha. Työnantajan mielikuva kohenee huomattavasti, kun meillä on tällainen mahdollisuus. Tehokkuus. Työntekijälle arkeen niitä joustoja, mitä hän kaipaa. Noi työmatkat on ihan hirveän ihana asia, että ne on pois ekologista. Ja toimitilakustannuksissa myös hyötyjä työnantajalle. Parhaimmillaan etätyö on silloin, kun se rytmittyy joustavasti läsnäolojaksoihin konttorilla ja etätyöjaksoihin. On olennaista käydä tasaisin väliajoin konttorilla, jotta yhteys työporukkaan ja hiljaiseen tietoon säilyy. Esimiehen pelisilmän on oltava etätyöntekijän suhteen hyvä. Kun työpaikalla ollaan sen porukan kanssa, niin siinä on tietyllä tavalla sellaista toinen toisistamme huolehtimista. Nähdään ehkä jo ilmeistä ja olemuksesta, miten toinen voi. Ja sitten jos ollaan etänä, etenkin jos sitä tehdään enemmän sitä etätyötä, niin silloinhan tällaiset havainnot jää ehkä vähän vähemmälle. Etätyön lisääminen vaatii uudenlaisten käytäntöjen sopimista. Työnantajalta tarvitaan luottamusta, työntekijältä rohkeutta ja vastuunottoa. Finanssialalla etätyön tarjoamia mahdollisuuksia kannattaa miettiä sekä työhyvinvoinnin että tuottavuuden näkökulmasta.